Lähtö on ryhmäilämme verisille 2100 metriä. Lähdöstä on pois numero 5 Ashley Mann. Lopette linja ole for varmuudika hästär. Fotusen 100 meter, struke numero 5 Ashley Mann. Lähtö on liikkeellä starttiin matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 8. Susan Sapphire avaa hyvin ulkoradalta ja hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. 1 Ginger Halm johtavan kantaan. Kirityksen laukkaa 12 Moons Jackpot ja jää paljon muista. Ollaan ensimmäisessä karteessa. Ensimmäisessä karteessa on laukalla 3 Limoncello Lovery ja se jää puolestaan nyt muusta porukasta. 1 Ginger Halm on kääntänyt johtoa rennalle ja lähtee kyselemään kärkipaikkaa. Kun kartoitan ensimmäistä kertaa takasuoralle 8, Susan Sapphire kuitenkin vastaa. Ja tämä kaksikko johtaa muita paljon ja avauspuolikassa mennään aikaan 15,5. Kova avaus näihin olosuhteisiin on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Pari sekuntiahan koe lähdössä annettiin tänään hyvitystä. 4 Our Hope tulee sitten kärkikaksikon tuntumassa, kun kärkikaksikko rauhoittaa vauhtia Our Hope johtavan kantaan. 2 Lala Ace kolmas sisällä, sitten 11 Orcho vetää, on nyt tuo kolmannessa ulkona, kun 4 Our Hope kääntää toiseen ulos sisältä, näin sisärataa kolmantena Lala Acen takana, 9 Shot on Gold, 4 ulkona, 10 Roacher, 5 ulkona, 7 Freya Star ja etusuoraan tullaan. 8 Susan Sapphire on johtanut koko matkan, 1 Ginger Halm kävi takasuoralla kyselemässä kärkipaikkaa, ei saanut sitä ja jäi johtavan rinnalle, 21,5 metriä ainoastaan 24. Neljään toisen puolikkaan väliaika, viimeinen kierros käynnistyy. Voiko hänellä toista rataa 6 Celestina ja sinne etenee myös nyt toisella radalla viimeiseksi 3 Limoncello Lover ja tämän sisäpuolella 12 Moons Jackpot. Tallikarteesta runsaat 800 metriä matkaa maaliin ne 8 Susan Sapphire jatkaa kärkipaikalla. Puolittain rinnallaan 1 Ginger Halma, 2 Lala Ace on seuraamisvaikeuksissa johtavan tuntumassa sen taakse jää 9 Shot on Goal. 10 Roacher kiertää vahvasti kolmatta kohti kärkeä saa kireissä peränsä numeron 7 Freya Star ja tätä seuraamaan puolestaan 6 Celestina. Toisessa ulkona jatkaa 4 Our Hope. Kolmas puolikassa mennään aikaan 25,5 eli edellinen tonni oli hieman alta 2,5 ainoastaan, mutta avauspuolikashan oli 15,5, lähdetään viimeiselle 500 metrille. Ja 8 Susan Sapphire jatkaa kärkipaikalla, 1 Ginger Halm on sitkeä sen rinnalla, toisessa ulkona 4 Our Hope. Sillä ei ole kirikaistaa, sillä 10 Roacher kiertää kolmatta, 11 Orcho puolestaan kääntänyt sisäradalle johtavan tuntumaan ja tulee hyvin. Kärjessä on 8 Susan Sapphire on sitkeä, 1 Ginger Halmkaan ei ole kokonaan antanut periksi, 11 Orcho on edennyt sen sisäpuolelle ja loppusuoraan tullaan. 8 Susan Sapphire, 1 Ginger Halm heittää vielä haastetta, kun 100 metriä matkaa maaliin ja siirtyy kärkeen. 4 Our Hope saa samassa kiritila ja tulee voitto matsiin. 1 Ginger Halm, 4 Our Hope ja ykköseksi 4 Our Hope. Viimeiset 500 metriä 20.0, siis tämä on meter 20.0. Ja ensimmäisessä lähdössä liioista laukoista hylättiin numero 3 Limoncello Lover. Seuraava lähdön 2 esittelyyn 10 minuuttia. 10 minuuttia till filering lopp 2.
Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 4, Our Hope, 22.3 voittoaika. Äijäravi-illan avauslähdön voittaja on siis numero 4, Our Hope. Oskari ja Miika Tenhunen ovat Our Hopein kasvattajat. Aaro Varjonen ja Antti Jussila Ruskosta omistavat. Bella Varjonen valmentaja Jukka Torvinen kiritti Our Hopein voittoon. 22.3 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja kuten kuvastakin näkyy, niin katsomon edestä tuosta seremoniapaikan oikealta puolelta löytyy palju ja tuubisauna. Ja paljuun näiden herrasmiesten seuraavaksi.